jambe fort. Bon, 360 sur gauche 40 cordes, gauche 40 cordes. Right, left, don't cut. 30. Hairpin right. And two left, plus of a crest line. And six right. Into left and six right opens. Into care, left tight. Left into five right minus narrows. 30 care, two left plus. Opens long. And long two right plus. Querran dos mesmes que rubrir per 36 curta, aprenant enganya pel dat esquerra, un carro s'assà, a dreta, un menú menys carro. Un menú menys carro. Esquerra, dos més carro. I esquerra, dos més carro, tanca dos rodona, final tanca poc. Ja ylös. Oikea hidas serpo. Vasen eri. Ja vasen K4. Oikea nopea sumppu. Oikea laita 3. Ja vasen hidas kaide ulkona. Oikealle 4 ja oikee hidas takavino. Vasen eri sumppu. Vasemmalle 3 oikee hidas. 6. Kivi oikealla ja vasen hidas katko ulkona. You prefer circuit? Yeah, yeah, okay. I don't wear it. Gel yerde.
50. Gauche 60 pour tenir en frein pour arrière droite 30 pas extérieur. Sur gauche 40 ouvre. Gauche 40 ouvre. Merde. Le stage. C'est où ça? Sur gauche 40 ouvre. Le bleu. C'est bon. Gauche 40. Täysi oikee täys miinus. 5 oikee eri ja vasen K 120. Vasen lait oikee täys miinus yli nypyn tarkka 7. Huomio. Pitkä vasen, nopee, niukka. Jatkuu vasen tosi hidas. Heti lyhyt oikee eri yli nypyn. 5 oikee serpo takaviisto. 7. Lyhyt vasen K. Jarru 3 oikee tosi hidas, menee ja pidä. Vasen eri ahdas. 7. Vasen nopea kirraa sukkuun ahdasta. 5 ja oikee hidas kive sisällä. 5. Vasen eri ja oikee nopea sukku kivet sisällä. Vasen pitkä eri, jatkuu vasen eri tiukka. Minus 4-3 glat indeks. Izquierda 5 corta, se cierra poco 10, 5 corta, se cierra poco 10, derecha 5, derecha 5, para izquierda 8 a fondo, 50 más grava, izquierda 5 se abre, 20, derecha 7 a fondo. Ja oikein nopea 5. Vasen eri pidä 3. Ja oikein eri miinus. Pitkä vasen nopea 7. Ja oikein nopea maali. Ei tämmen mihinkään. Siellä oli lämmet ihan tappis.
4 vänster öppnar till 4 höger. Håll in I 2 vänster lång som öppnar och nyper lite at end. 50. Kutt 5 vänster till 1 höger. Håll in. Öppnar. Reikä sisällä, vasen nopee, 7, oikein hidas, kirraa. Noniin, jes. Onneksi olet. Hyvä, kiitos. Evet, hazırsak şampanya geliyor. Markus Kron, Olmes, Timo Reis oynayan Ford Focus VRC.